Siinä oli tän illan viimeinen artisti, joka sulki tämän 3 päivän maratonin. The one and only DJ Tiesto. Meillä on ollut aivan järkyttävä matka, 3 päivää, 12 tuntia päivässä, 36 tuntia yhteensä. Ja ollaan tehty historiaa kautta aikojen eniten kävijöitä koskaan koko Summer Sound Festivalin historian aikana. Kaikki ennätykset on rikottu, siitä iso kiitos teille. Summer Sound Festival palaa jälleen kuvioihin vuonna 2015. Heinäkuun viimeinen viikonloppu, eli siirrytään tästä viikosta yksi eteenpäin sinne meidän tuttuun viikonloppuun jälleen kerran. Alex Konari kiittää Summer Sound Festival. Koko tiimi kiittää seurasta ja tietenkin tämä loistava messukeskus. Täällä on hieno tehdä bileitä. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Nähdään jälleen täällä vuonna 2015. Kiitos ja moi moi!